shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. So shine bright. We're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. One day, I'm gonna be the one that is significant. One day, I'm gonna be the one everyone talks about. There will always be obstacles, issues. Those who stay for the long run are the ones who win. Lähtee miettimään, että mitä siinä sinun voisi tehdä paremmin, tai mikä voisi talouden paremmin, tai muuta vastaan. Se on päätös, on allekirjoitus, minun liiketoiminta lähtee seuraavalle tasolle tänään. Moni aina kysyy, että miksi nämä eventit sitten on niin tärkeitä, että miksi mun pitää niihin osallistua. No, esimerkiksi tämä viikonloppu, mikä nyt päättyi Vierumäellä, kaksipäiväinen kickoff-eventti, se antaa meille erittäin hyvät perustiedot, miten tämä yritys toimii ja miten tämä ala toimii. Mutta sen pystyy jokainen opiskelemaan, mutta mä sanoin, että suurin juttu on se, että me aletaan uskoa itteemme. Ja sitä kaikki tarvii. Me tarvitaan parempaa itseluottoa, me tarvitaan uskoa omaan itteemme. Ja se syntyy näillä eventeillä ja se on korvaamatonta. Ja sen takia mä suosittelen, että jokaisen Cincino-partnerin kannattaisi ehdottomasti hyödyntää kaikki eventit maksimaalisesti. Se on se menestyksen salaisuus tällä alalla. Eli nähdään seuraavalla eventillä. Shine bright like a diamond.